No niin, tervetuloa Littoisten monitoimitalolle. Korisliiga-ottelu Urabasket BC Nokia on juuri päättynyt. Urabasket voitti tänään luvuin 97-87. Ja meillä on täällä paikalla Nokialta Aapeli Alanen from Urabasket, Avery Woodson sekä valmentajat. Ensin Aapeli, tänään näin. Kerro meille, mitä pelissä tänään tapahtui. Kyllä heitti palloa sisään aika kovilla prossilla. Tietysti osa siitä on meidän huonuutta, että me annettiin liikaa vapaasti heittoa. Ja, et, niin kuin meidän puolustukseen tämä peli kaatui. Et 97 pinnaa on ihan liikaa. Et me tehtiin itse 27 pinnaa. Meidän avauksen pointti puuttuu, niin 87 pinnaa on mun mielestä ihan hyvin. Mutta se, että vastustaja tekee 97 pinnaa, niin se on aivan liikaa. Ja sen takia me hävittiin tänään. Tänään menitte 7 pelaajalla. Mitkä on taustat tälle? Loukkaantumiset tietysti. Et 7 pelaajaa ei ole. Valitettavasti ei ole mitään uutta meille tällä kaudella, että me ollaan jouduttu pelaamaan vajaalla oikeastaan koko kausi. Et se, niinku, se on vaan valitettavaa, ei sille mitään voi. Pitää toivoa, että J-League tulee mahdollisimman nopea takas, koska kyllä me häntä tarvitaan, koska on hyvä pelaaja ja 7 miehen rotaatio on aika pieni rotaatio. Onko median edustajilla kysymyksiä? Kiitos. Avery, congratulations finally. First Korisliiga win in Monitoimitalo. Could you please talk us through the game? What turned it in your favor today? As I look at the stat sheet, it says that we made 23s. Anytime you shoot the ball that well, you've got a good chance of winning. I felt like the team was loose today. We came out to play our game and execute and just have fun, you know, and not playing tense and not trying to make mistakes. Instead, just being aggressive, being in attack mode, and it paid off. It certainly looked like you had fun to the audience, and I think the audience had quite a lot of fun as well. Absolutely. Any questions for Avery? Where did the energy come from today? It was very energetic. Okay. It was. I think we got a good boost from the crowd. The crowd had, you know, very good energy today. You know, and this gym is a bit smaller, so you can kind of hear everybody that's, you know, making some noise, and we kind of fed off of that and just try to play as hard as we could. How do you feel now? I mean, it's been a while. It's the last picture. I don't really feel anything. I want to win again. You know, that's really the feeling. You know, just to put this one behind us and build on it. It's going to be a while till we see you on home courts again. It's in March, the next home game. Oh wow. Mm. Well, glad we got it done today. Any more questions for Avery? Thank you so much. Thank you. Thank you. Nokian valmentaja Ville Tuominen, tänään näin. Joo, Uralle. Onnittelut hienosta pelistä ja varmaan oli melko helpottava voitto tuohon. Me ollaan valitettavasti tällä kaudella otettu muitakin joukkueita, joilla on ollut vaikeita. 97 pistet, 20 kolkkia, 51% onnistumisprosentilla, niin siinähän se on. Et eihän me, tuossa sanoin Kopis, että ei tässä nyt auta, tässä ei auta niin kuin hyppiä eikä pomppia eikä mitään muutakaan. Et me ollaan nyt viimeiset neljä peliä, niin me on annettu okei, vieraskentällä näitä pelejä, mutta silti niin 94, 95 ja 97 pistet niissä peleissä, jotka me ollaan hävitty. Ja sitten se ainoa, mikä me voitettiin, niin kouvottaisiin tässä 79. Me itse tehdään tuohon 85-90 väliin, sen pitää riittää. Se on puolustuspäästä ihan naurettavia virheitä siellä. Woodsoni saa heittää, me lähestytään kädet alhaalla hännisen, joka
on erittäin hyvä heittäjä, mutta ei ehkä me donkkaamaan sinne korille kenenkään yli. Et meidän pitää, niin kuin, kyllä piti olla hyvin tarkkaa tiedossa, että Hänniselle ei catch and shoot -kolkkiin voi antaa, että hänet pitää sieltä ajaa pois, pistää pallon maahan. Ei me päästy semmoisiin tilanteisiin. Sitten siinä, kun me saatiin muutama hyvä run, niin me tultiin 10 pinnan päähän. Ura otti ehkä vähän semmoisen heiton, jonka kanssa me edetään ihan mielellään, ja 2 kertaa siinä sitten hyökkäyslevypallo jäi Uralle, josta Ura teki korja, ja sitten se olikin yhtäkkiä taas 12-13 pistet, ja se on henkisesti sitten kauhean murennus. Mutta ei se nyt sitten se, että mitä me sitten siinä sätkittiin ja yritettiin tulla mukaan peliin, niin sehän ei niin kuin sitten, että kyllä me hävittiin se peli ennen sitä viimeistä kymppiä, että kyllä se näin on. Et ihan hienosti, että taisteltiin itsemme sieltä mukaan ja näin, mutta tuosta 7 pelaajasta me on valitettavasti, meillä on Valtteri Mäkelällä on kauden päättänyt polvivamma, Daniel Dolenko on pelannut 4 peliä tällä kaudella. Nyt Jalek Felton, niin alaraajavamma, niin kuin kuuluu sanoa. Ja tästä äkkiä tippuu, just nyt näytti tuossa 2 viikkoa, kun Jalek tuli mukaan, niin 2 viikkoa harjoiteltu, tuotu uusi pointti sisään, saatu peli rullaamaan hänen kanssaan. Et pointti on kuitenkin aika iso osa tuota peliä. Sitten hän pois, Niko Mattila ei ole pointti. Niko on kakkospaikan pelaaja, hän pystyy pelaamaan pointtia ihan hienosti sitä taistelikin. Ja A-peli Alani sama, hän on kolmospaikan pelaaja, joka joutuu meille olemaan toinen pallonkäsittelijä, niin eihän tämä mikään ideaalitilanne millään tavalla ole. Mutta niin kuin A-pelille sanoin pelin jälkeen, että vaikka hän nyt epäonnistuu ja tulee semmoisia turhautumisia, niin tämä vie häntä ihan järkyttävä määrä pelaajan eteenpäin. Että hän on niin kuin olisi jossain muussa joukkueessa 3.-4. pelaaja, meillähän on 1.-2. pelaaja. Ei se tarkoita sitä, että hänestä sellainen tulee tulevaisuudessa, mutta kyllä tämä aika arvokasta kokemusta hänelle on, ja taitaa 23 pistettä olla hänen korisliiga-ennätys. Mutta sanotaan nyt sitten vielä se, että kyllä mä niinku enemmän onnistuin, olisi ihan mukava olla. Et kyllä tämä niinku tänään tuntui siltä, että olisi tarvittu muutama muukin, joka olisi tehnyt omia ennätyksiä. Mun mielestä niinku Aleksi Kantonen on ollut tosi vähillä peliminuuteilla tällä kaudella ja on eka kausi korisliigaa, ja nyt hän pelasi oikeastaan 3. peräkkäisen ottelun erittäin hyvin, ja minuutit on kasvanut siitä, että hän oli viimeksi, ei tainnut uraa vastaan pelasiko ollenkaan, ja nyt aloitus 5-30 minuuttia ja on meidän joukkueen toiseksi paras plus miinus. Niin taas siis, niin kuin, positiivisia asioita tässä on, mutta kyllä totuus on siinä, että jos me haetaan niin kuin Aleksi Kantonen ja Aapeli Alanen on meidän 2-3 parhaasta pelaajasta, niin ei me korisliigassa montaa peliä voiteta. Kehitystarinoita kuitenkin. Joo, siis se on hieno asia, ja niin kuin ainahan jotain positiivista pitää löytää, vaikka negatiivinen ihminen muuten onkin. Onko Villelle kysymyksiä? Tyytyväinen teidän pitkän kartin peli tänään. Pitkän kartin? Niin, Lavovic. Olen ja en. Olen ja en. Avatatte tänään. No, sä sanoit 2 nimeä. Sä sanoit 2 nimeä, mä sanoin 2 vastausta. Kyllä me, niin kuin sanoin, että onnistuja olisi tarvittu enemmän. Se on ihan selvä juttu. Että jos me nyt on Aapeli ja Sean, jotka niin kuin lasketaan selkeästi onnistujiksi, ja sitten ehkä Aleksi, mutta hän ei ole mikään koritekijä, ja Niko pelasi hyvät minuutit väärällä pelipaikalla ja näin, mutta kyllä me olisi tarvittu niin kuin lisäapuja siihen, että justi 97 pistettä on tosi paljon, eikä pelkästään sitä, että koriteko on vaan sitä, että joku olisi tuonut stoppeja, joku olisi käynyt taistelemaan irtapallon tai tämmöistä niin kuin sytytystä olisi tarvittu vähän lisää tässä. Että tällä hetkellä me ollaan näin hyvä joukkue, ja toivottavasti saadaan Felton nopeasti ja jollainkin jollain aikavälillä takaisin, niin sittenhän tämä yhtäkkiä 9 pelaajan rotaatiolla tämä voi ollakin ihan mukavaa. Kiitos Ville. Urabasketin valmentaja Kristian Palotie, lämpimät onnittelut. Tämä tuntui varmasti hyvälle. Kerro meille pelin kulusta. Joo, 2 edellistä matsia täällä niin ollut jotenkin, etenkin täällä Monnarilla ei ole mikään, mutta yllättänyt, ja nyt saatiin ikään kuin se viime kaudelta tuttu Monnari-moodi päälle tänään, että pallo liikkui hyvin ja äijillä oli selvästi ilo pelata, ja kyllä se yleisöstä lähtee, niin kuin Avery puhui tuossa. Me saatiin muutama kiva onnistuminen siinä ihan alkutakertelun jälkeen, niin sitten tuntui, että oli kyllä niin kuin todella miellyttävä tunnelma kaiken kaikkiaan. Siinä valmentaminen on tietenkin helppoa. Vastustaja on korisliigan sanotusti erilaisin joukkue, ja se on valtava kilpailuolta siinä määrin, että todella vaikea lyhyellä ajalla valmistautua heitä vastaan. Meillä onneksi oli muutama päivä aikaa, ja tänään oli meillä parempi heittopäivä yksinkertaisesti kuin heillä, ja se, että meillä on 23 korjohtanutta syöttöä, niin kyllä se kertoo, että me myöskin hyviin paikkoihin tänään päästiin. Ja
kyllä me urheasti mun mielestä siellä puolustuspäälevypalloissakin taisteltiin, vaikka nukahduksia siellä tapahtui, mutta meillä on ollut matse, missä annetaan lähemmäs 20 hyökkäyslevypalloa, niin 7 on semmoinen, millä me nyt tänään onneksi selvittiin, mutta kyllä sekin on taas alue, missä pitää parantua, mutta niin kuin Eiveri sanoi, niin tästä eteenpäin, että niin kuin, ei tässä nyt tiedä monessa peli taas runkosarjaa, mutta kyllä tässä on aika pitkä kausi edessä ja jokainen joukkue parantuu vielä, jos tähän tyydytään, niin se niin kuin kauheasti meitä hyödytä sitten, ei voittoja tule kauheasti enempää, mutta toivottavasti tämä ruokkii nyt lisää tätä selkeää kehitystä, mitä meillä nyt näkynyt viimeisen parin viikon aikana. Kehityskohteita on varmasti edelleen, mitä pidetään höyry yllä. Joo, kyllä se kertoo, niin kuin, että me tehtiin sitten vaan 13 pinnaa tuohon viimeiseen neljännekseen, että sitten kun matsi pitää voittaa ja onkin tiukka tilanne, niin Kataja vastaan ihan sama homma. Ja nyt ne oli vähän turvallisempi johto, niin me ikään kuin selvittiin, mutta toi on se seuraava askel, että pelataan riittävän hyvin se matsi siihen viimeisille minuuteille asti ja sitten, että meillä on riittävä luotto ja kollektiivisuus, että me pystytään edelleen hyödyntämään niitä asioita matsin lopussa, mitkä on saanut meidät siihen hyvään asemaan. Kysymyksiä Krisulle. Oletko teillä yksittäisiä hetkiä tai sellaisia elementtejä, jotka erityisesti ilahdutti tänään? Ainakin katsomaan näytti siltä, että siellä pari pelaajaa niin kuin oikealla hetkellä on pystynyt sitten joukkueen ainakin. Tulee itsellä mieleen Sandberg ja Kroonin sitten lopussa niin Woodson. Siis musta S on ollut ihan jäätävän hyvä koko kauden. Etenkin siis ne puolustuspään elementit, mitä se on pystynyt tuottaa ja pelijohtajuus, mitä se on pystynyt tuottaa. Ja hän on parempi heittäjä kuin mitä hänen prosentit on kertonut tällä kaudella. Ja nyt vihdoinkin tuli ikään kuin semmoinen päivä, että tuntui, että heitto oli ehkä vähän paremmassa rytmissä tai näytti myös hyviltä. Ja toki pystyi se paremmin 3-7 heittämään. Ja sitten noin energia, mitä Ale pystyy niille muutamalla hetkellä tuomaan ja olisi voinut ollenkin minuutit olla isompia, siinä otan itse niin pienen piikin, mutta siihen toisen neljänneksen loppui ihan huikea vaihe häneltä. Ja sitten Fifillä oli muuta mun mielestä todella hyvä vaihto puolustuksellisesti ja se on ihan äärimmäisen tärkeä asia. Ja myöskin Jessin itse asiassa noin 5 korin johtamatta syöttöä, niin kertoo kyllä, että siellä on monipuolinen sentteri meillä käytössä. Onko hänen niin kuin, tavallaan tämmöinen pelikuntoon ja kuntoon pääseminen, niin eteneekö se sillä tavalla, kun on toivottavaa? Olen ollut tyytyväinen Jessin edistykseen. Vielä kysymyksiä valmentajille. Ellei, niin kiitos tästä. Kiitos. Ja hyvää kotimatkaa. Kiitos. Meillä on lauantaina.